Yksin oot sä ihminen, yksin. Yksin syntynyt oot, yksin sä lähtevä oot. Vea Koskeniemen sanoen aloitan tämänkertaisen varttuneen elämää jakson. Yksin sä olet tänne tullut, yksin sä täältä lähdet. Tässä välissähän on meidän elämänkaari. Ja siellä tapahtuu, mutta siellä on yksi sana, joka tänä päivänä hyvin vahvasti näkyy meidän hektisessä yhteiskunnassa erittäin voimakkaana, ja se on yksinäisyys. Ja se on tämän päivän teemamme Varttuneen elämää -sarjassa. Tervetuloa mukaan pohtimaan. Sinä siellä. Minä täällä. Jutellaan. Yksinäisyys voidaan jakaa oikeastaan kahteen semmoiseen hienoon termiin. Sosiaalinen yksinäisyys ja emotionaalinen yksinäisyys. Sosiaalinen yksinäisyyshän avattuna tarkoittaa sitä, että äkkiä ajateltuna, että me tunnemme, tai meillä on semmoinen tunne, että me olemme irti kaikista verkostoista. Eli ei ole ihmisiä ympärillä, ei ole tekemistä ihmisten kanssa, ja siitä syntyy tämmöinen ihan puhtaasti fyysinen ja henkinen yksinäisyys. Kun taas emotionaalinen yksinäisyys on sitä, miten me tunnemme sen olotilan, jota kutsutaan yksinäisyydeksi. Sosiaalinen yksinäisyys on määriteltävissä ihmisten kaikkoamisena. Olet fyysisesti ja henkisesti yksin. Emotionaalinen taas lähtee sinun omasta tunnemaailmasta. Nämähän liittyy toisiinsa sillä lailla, että mehän ajatellaan tunne edellä ja sit vasta järki. Ja nyt jos ajatellaan tätä tunne ja sit vasta järki-ajatusta, niin mietipä, itse asiassa sä omassa tunnemaailmassa saatat rakentaa sen yksinäisyyden tunteen. Siis sinä itse rakennat sen yksinäisyyden tunteen, vahvaksi tai heikoksi. Okei, me voimme lukea lehdistä, kuinka yli 3-kertaistunut on alle 30-vuotiaiden ihmisten yksinäisyyden tuntemus. Nämä aika vaarallisia nämä tutkimukset siinä mielessä, että sinne mennään sinne henkilöiden tunnemaailmaan, jossa niin kuin heiltä kysytään jotakin asiaa ja he vastaavat siihen melko nopeasti. Että tässä kyselytutkimuksessa, mitenkään kritisoimatta sitä, että yksinäisyyden tunnetta ei olisi, niin siinä on vähän tämmöinen arveluttava klangi, jos näin voi sanoa, joka viittaa siihen, että ne vastaukset tulee kuin apteekin hyllyltä, mutta ehkä ne silloin juuri tuleekin tunnepohjalta. Ehkä ne juuri silloin tulevatkin sieltä oikeasta suunnasta, eli tunnepohjalta. No joka tapauksessa viittaan siis siihen, että meillä kaikilla on itse täällä se tunne, mitä on yksinäisyys ja mitä se ei ole, kun se lähtee sieltä tunnepuolelta. Joku voi kokea yksinäisyyttä, vaikka hän on valtavassa väkijoukossa. Siis sosiaalinen verkosto toimii, mutta hän tuntee itsensä yksinäiseksi. Joku voi kokea yksinäisyyttä parisuhteessa. Että tuntuu, että vaikka on parisuhteessa ja siinä on ryhmä, mahdollisesti perhekin, niin olo on semmoinen, että olen yksin. Minulle joku on kertonut, että hän kuvasi aika hyvin sen, että oli niin yksin, että en saanut ilmaa. Hän sanoi, että keuhkorakkulat oli niin täynnä jotakin kuonaa, etten saanut ilmaa omassa parisuhteessani. Voin kuvitella sen tunteen. Voitko sinä? Eli jälleen kaikki lähtee siitä, mitä sinä tunnet ja miten sinä koet yksinäisyyden. Vielä kiteytettynä,
yksinäisyyttä siis voi olla se, että olet fyysisesti yksin ja henkisesti yksin, mutta myös niin, että sulla on ympärillä ihmisiä ja silti sä olet yksin. Tässä me eroamme täysin ja se on se tunnekysymys. Ja miten tämä asia syntyy? No se syntyy sillä lailla, että meillä on oma persoonallisuus. Jotkut meistä on enemmän introvertteja, jotkut enemmän ekstrovertteja. Siis introverttisyys on sisäänpäin suuntautuneisuutta ja ekstroverttisyys ulospäin suuntautuneisuutta. Ja nämä on vähän semmoisia annettuja lahjoja, että jotkut meistä on todella sisäänpäin suuntautuneempia, jotkut ulospäin suuntautuneempia. No, voidaan väittää, alleviivaan väittää sanan, että introvertit, sisäänpäin suuntautuneet ihmiset olisivat sitten enemmän tällaisia yksinäisyyttä kaipaavia. Mutta mä vähän kumoan tätä. Siis minä kumoan sitä. Mieti, mitä itse ajattelet. Mä oon tavannut hirvittävästi työssäni ja elämässä ihmisiä, jotka ovat erittäin voimakkaasti introvertteja ja silti kaipaavat sosiaalista seuraa. He vain ovat siinä sosiaalisessa seurassa hieman enemmän tämmöisiä tarkkailijoita. Mä oon tavannut hirvittävän paljon ekstrovertteja, ulospäin suuntautuneita ihmisiä, jotka taas eivät tilanteittain halua nähdäkään ihmisiä. No, silloin me sekoitetaan ehkä sellainen ajattelutapa, että ihmisen persoonallisuus tulkitaan hänen käyttäytymisenään, toimintatapana, joka voi olla ekstrovertti tai introvertti. Mutta siellä persoonallisuudessa on sitten ne lähtökohdat, jotka me ollaan saatu. Ja sitten se ympäristö, jossa me on eletty varhaislapsuuden vuodet. Itse olen sitä mieltä, eikä tämä perustu minkäänlaiseen todistusaineistoon sinänsä, tästä kiistellään, mutta olen sitä mieltä, että yksinäisyys liittyy persoonallisuuden ja ympäristön tuomaan yhteisvaikutukseen, kun me sitten lähdetään taaplaamaan tässä elämänkaaressa. Se yksinäisyyden tunne, jälleen korostan sanaa, kuinka juuri sinä tunnet sen yksinäisyyden. Jos se tunne on voimakas, niin ajan kanssa se ei ole hyvä, koska sulla on se ristiriitatilanne, että se yksinäisyyden tunne on niin voimakas, että se rassaa sua. Sulla ei ole hyvä olla. Se alkaa pikkuhiljaa nakertamaan sua sinne kuuluisan kielteisen stressin puolelle. Ja kun se menee sinne kielteisen stressin puolelle, niin mieti, alkaa tulla vähän tällaista psykosomaattista oireilua. Se psykosomaattinen oireilu on sitä, että sattuu johonkin, vaikka ei oikeasti siellä mitään vikaa ole. Se tulee psyykkestä. Se tulee just sieltä, kun sä et oikein tiedä, mistä on kysymys ja sulla on kuitenkin huono olo. Tällaisesta yksinäisyyden tunteesta se pitäisi leikata katki mahdollisimman nopeasti, koska pisimmillään se johtaa hyvin helposti unettomuuteen, se johtaa kaikenasteisiin sairauksiin. Puhutaan niin sanotusta kasautuvasta kielteisestä stressistä, kumulatiivisesta stressistä, joka pahimmillaan todella aiheuttaa sitten sairauksia. Eli erittäin vaarallinen tila. Ja siksi mä tässä yritän nyt sanoa, ole eri mieltä tai samaa mieltä, nämä on semmoisia asioita. Yritän sanoa sinulle, mieti ja analysoi vähän niitä tunnetiloja. Tunnetko itsesi yksinäiseksi ja mistä se niin kuin johtuu? Ja tässä mainiosti voidaan käyttää niin sanottua verrokkimenetelmää. Eli jutella ihmisten kanssa, jotka kokevat samalla lailla tai eri lailla. Eli ottaa teemaksi yksinäisyys. Musta siinä on yhteen iltakeskusteluun parisuhteessa tai isommassa ystäväporukassa aika paljon aineesta. Vai mitä mieltä olet? Koska tämä tunnepuolelta tuleva yksinäisyyden tunne, sitä voi lähestyä sillä lailla, että se analysoidaan, eritellään ja katsotaan, miten juuri mulla on se. Koska yksinäisyyden tunte on just sulla erilainen kuin mulla.
Ja kummallakaan meillä emme voi lähteä kritisoimaan toista siitä, että et sä voit tosta nyt ottaa niin kuin väsymystä tai pultteja, koska että sä oot just noin, tunnet sen yksinäisyyden. Että minä tunnen sen juuri oikein, sinä et tälle linjalle, ei missään nimessä. Vaan ajattelet koko ajan, että tämä on mun elämä. Tämä on mun tunne yksinäisyydestä. Mä selätän sen. Mä analysoin, mistä se johtuu. Mä katson tilanteittain. Mä juttelen muiden ihmisten kanssa. Enkä lähde heidän matkaansa, vaan teen omia itsenäisiä päätöksiä päästäkseni siitä negatiivisesta yksinäisyyden tunteesta eroon. Se vaatii tietenkin tekoja. Jos sä olet liian vähän ryhmissä, mene katsomaan millaista siellä ryhmissä on. Jos sä oot liikaa ryhmissä, mene pois niistä ryhmistä. Muodosta itsesi kanssa ryhmä, siis itsesi kanssa ryhmä, tuntuu hassulta. Mutta ajatuksena olisi se, että meitä on aika monta ihmistä täällä saman pään sisällä. Keskustele itsesi kanssa ja pääse näin step by step eteenpäin. Mieti tätä, tämä voisi olla yksi tie. Muistat kuitenkin pitää itsesi aina yksilönä, joka tekee juuri niin kuin itsestä tuntuu, mutta pyrkii kehittämään itsensä. Siellä taustallahan liittyy jo aikaisemminkin puhutusta termistä itsetunto. Itsetunto on erittäin tärkeä asia, joka sun pitää koko ajan pitää tässä mielessä. Et mun konkreettiset ohjeet, joita sun ei tarvitse noudattaa, mutta hei, sä saat noudattaa. Pistä paperille erilaisia yksinäisyydestä tulevia juttuja, juttele ihmisten kanssa, katsele kuinka ne kokee itsensä yksinäiseksi ihan eri syystä kuin sinä mahdollisesti. Ja niitä myös paperille. Ja sitten alat katsoa nimenomaan minä edellä, siis sinä edellä omaa elämääsi ja katsoa, että kuinka mä voisin päästä tästä yksinäisyyden tunteesta eroon. Ja älä ota liian pitkiä askeleita. Harjoittele rauhassa. Muista, sinä olet ykkönen, sitten tulee muut. Mutta muista, älä ole itsekäs. Muut ovat myös tärkeitä. Tämä oli tässä H.P. Sinerva, Varttuneen elämää, jakso yksinäisyydestä on muuten tärkeä asia. Ensi kerralla jotain muuta, palaamme siihen. Kiitos.